No niin, morjens. Nyt ollaan tässä Martin Selkosen eräkeskuksen pihassa ja tarkoituksena lähteä hiihtelemään tonne Martin Selkosille. Siellä pitäisi semmonen 3 yötä viettää. Lähdetäänpäs hiihtelemään. Joo, elikkäs mulla on tällä reissulla pari hiihtokaveria mukana. Ne tuli tänne jo eilen illalla ja yhden yö on ollut tuossa suhteellisen lähellä, niin nyt koitetaan löytää ne. Ja no ei se nyt hankalaa ole tässä niitten uraa toivottavasti seuraille. Toinen niistä voi olla teille katsojille tuttukin jopa, jos paljon YouTubea kahtelette. Todella tahkeeta tää alakumatka. On pikkusen vähän mäkiä ja sitten ahkio kaatuilee välillä. Hiki ja pukka. Soitin tuossa kaverille, niin menee jossain reilu kilsan päässä, niin tässä koitan niitä kiinni saa. Kohta helpottaa, pääsee tuohon suolle. Niin. Hoho. Meneekö ne tuskien taival ollut? Nyt on ollut tämmönen yksi vähän parempi pätkä. Ei niin hirveesti oo kaatunut. Joo, sitten kävi hyvä vielä. Lähti toisesta siteestä palaneen. Tai yksi osa irti. Ei onneksi rikki mennyt. Onneksi löysi. Se oli justi semmonen kohta, kun kannoin suksia ja vei ahkio, kun oli vähän alamäkeä ja ylämäkeä. Jatketaanpa sivakointia. No niin, nyt on hetkittäin ollut jopa mukavaa tää hiihtäminen. Ei oo ahkio kaatuillut enää. Joo, täällä jotain isomman nisäkkään jälkiä. Täällähän elää kaikki Suomen suurpedot tällä alueella. Karhut on nukkumassa jo. Mutta säkäällä voisi jotain muita jälkiä sitten nähdä. Nyt ei ole aikaa jäädä tutkii jälkiä enempää. Taka-ajo jatkuu. Joo, no niin, viimein sain pojat tuossa kiinni. Sieltä lähti toinen jopa mua vastaan, niin sai vähän autella tuossa pulukan nostossa, mutta nyt sitten olisi tästä järven jäällä hiihtoon seuraavat pätkät. No niin, tämmöset reissukaverit täältä löytyy, eli päivää. Siellä on Ränttilä itse, sitten vasemmalla Rekuse Asko. Terve, terve. Saattaa, Ensimmäinen yhteisreissu tällä porukalla ja sanotaanko näin, että ei tää nyt ihan putkeen on mennyt moneltakaan osalta, mutta kuuluu asiaan niin sanotusti. Joo, kyllä. Aina jotain. Joo, nyt on mukava, kun saa porukalla kiroilla sitten, ei tarvi. Ja vielä ollaan väleissä. Niin, totta, monta minuuttia. Ja hengissä. Niin. Joo, eli mähän on jätkiä ennen nähnytkään, mitä tuossa someessa vähän jutellut ja tämmöstä näin, mutta katsotaan, eiköhän me pärjät. Kyllä. Eiköhän. Autio tuolla yöksi. Tai yritetään ainakin. Joo, teerilammit. Jos se on vielä hengissä. Joo, kyllä. Pikkupaussia lähdetään jatkaa matkaa.
No joo, lähdettiin jatkaa matkaa. Pikkusen ahkionkaan taas säätöä tuossa keskellä kun meni, niin meinas vähän kaatuilla, mutta ja heti kaatu. Oi voi. Semmosta. No joo, viimein saavuttiin Teerilammen tuvalle. Se oli tommonen kiva pikku hiihtely. Joo, itse täytyy kyllä myöntää, että aika lujille otti ja saattoi pari kilosanaakin tulla, kun tuo pariksen pulukka ei oikein halunnut tuolla mehtässä pysyä pystyssä. Suolla oli hetkittäin jopa nautin nollista, mutta nyt se vasta nautinto onkin. Takki on päällä ja kengät ei ollut jalassa sentään enää. Se oli tosiaan aika haastavaa tuo maasto tossa. Hiihettiin semmoista puronvartta, mikä oli melkoista ryteikköä ja sitten oli niin vähän lunta, niin kaikki maaston muodot erottu ja oli epätasasta ja kaatuneita puita ja tämmöisiä pilkisti sieltä pienestä hangesta, niin siinä oli ahkio vähän väliä. Sitten kenollaa ja sitä sai repiä siellä, kun se oli vähän kiinni sitten niissä puissa ja oksissa. Että oli kyllä todella rankkaa menoa. Sitten tässä illalla mökillä paria pätkää yritin kuvata, missä vähän selittelee. Ja mulla oli kamerassa hiastustoiminta päällä. Mutta siinä istuttiin jätkien kanssa iltaa ja tutustuttiin hyvin ja painottiin pehkuihin. No niin, huomenia. Täällä heräilty uuteen päivään. Mutta joo, nukuttiin aika myöhään. Ei tässä muutama tunti enää valosaa jäljellä, niin ruvetaan aamuhommia tässä ja lähdetään hiihtelemään. Semmonen 8 kilsaa ajateltiin, että hiihellään tänään tonne yhdelle kivalle tulipaikalle yöksi. Mennään tonne itärajan pintaan hiihtelemään ja siellä menee ehkä kelekauraa, niin ehkä sitten mukavempi hiihellä. Joo. Tässä koittaa leikkiä, kato tupettajaa, niin kaikkia välillä riippumattoa niin ja telttoja ja kotatelttoja ja tarppeja. Kaikennäköisiä kotkotuksia. Pikkasen kummallista. Just niin, siinä vaan niinku kesken kaiken se hyvän kauniin video. Joo, pikkusen koittaa nyt järkeistää ehkä tätä kuormaa. Ei ollut varmaan eilen niin mietitty ihan viimeisen päälle. Niin katsotaan, jos sen saisi vähän paremmin pysyä sitten pystyssä. Eihän se tuo naruveto kyllä paras ole tuolla mehtässä, kun menee tasaisella helvetin jees, mutta eiköhän se tästä. Asko näyttää vähän mäkilaskun mallia tässä. Aika jyrkkä mäki. Katsotaan miten äijän käy. Sehän meni kuin ammattilaisella. Siellä toinen tulee vähän loivemmin sitten. Toinen mamistelee täällä. Joo. No niin, nyt on ahkiokin paremmin tullut perässä. Painopisteen sai hyväksi. Mikäs siinä? Joku vähän isommat jäljet mennyt. Joo. Niin, toistaiseksi parani tuo ahkio tuolla uudelleen järjestelyllä. Pari kertaa ollut vähän kenollaan, mutta se on sitten sutviutunut sitten itse suoraan. Nyt on tosiaan lepposta. Hiihellään tässä moottorikelkkauraa järvenjäällä. Toistaiseksi todella mahtavaa menoa.
Eli tarkoituksena olisi mennä tuohon niinku itärajalle. Siellä todennäköisesti menee kelkka uraan, niin sitä päästään taas hyödyntää sitten. Joo, näyttäisi niinku susi olisi siinä astellut. Vai mitä? Näin se on. Aika paljon täällä jälkiä menee siellä täällä, mitä ei ole jaksanut ruveta tunnistelemaan. No tuo nyt oli, voisin väittää, että susi, vaikka mikään ekspertti olekaan. Tullaan tähän rajavyöhykkeelle, sitä pitkin tässä menee sitten reitti. Siitä ei eteenpäin saa mennä ilman erillistä lupaa. Joo, tässä on muuten ihan kiva hiihtää, mutta sitten tulee tämmöisiä metsäsaarekkeita. Sitten on tämmöisiä suokaistaleita välissä. Ne on Samperin haastavia nuo metsäsaarekkeet itselle, kun ei ole, tai siis nuo mäet, kun ei ole nousukarvoja, mutta kuin tommoset pikkuskinit tuossa suksessa. Ja sitten tää naru vetoo taas, sitten kyllä se aisaisi ehkä vähän paremmin. No, ei mitään, lähdetään Kapuaan taas mäkiin. Täällä alkaa hämärä tulee ja voi olla, että meillä tulee ruokapaussi tässä ihan justi. Tässä rajaa myötäille hiihellä. Kaarto se moottorikelekka jälki tonne rajavyöhykkeelle oikein. Niin nyt tehdään omaa latua sitten. No niin, laitetaan pastat tekeytyyn termariin. Kuulu huhuja, että niitä ei oikein kannata välttämättä liian ajoissa laittaa sinne. Niin saattaa olla melkoista muhujua, tämmönen pikamakaroni. No joo, ruokapaussi saatiin piettyä. Hyvä tauko tässä näin. Nyt se tulikin jo sitten ihan pimeetä. Ei paljon varmaan tässä kuvailla. Olikohan se joku 4,5 kilsaa tonne meidän yöpaikkaan. Semmonen laavu tuolla rajaan tuntumassa. Katsotaan. Tuossa onneksi loppupätkä aika hyvin suota pitäisi olla, mutta nyt tässä on tätä mehtää. Tämä pätkä nyt tuntuu olevan. Lähdetään pakertaan. Paljon ei varmaan jaksa kuvailla, kun on pimeitä. Niin katellaan jossain välissä taas. Joo, yllättävän kivasti matka tulee, että nyt on maasto tämmöstä ihan kohtuu hyvää ollut kyllä. Tämmöstä soista metsää ja loppupätkä sitten pitäisi olla varmaan suota enimmäkseen. Että pari kilsaa jäljellä, oltaisiko me 6 kilsaa sitten hiihetty. No niin, päästiin tänne laavulle. Nyt meni yllättävän kivasti tuo. Ahkio pysyy pystyssä suurimman osa ajasta. Ja lepposta oli tuo maastokin, tuommoista suota ja sitten suomehtään. Mikäs tän nimi oli? Hangaslampiko? Haatajanlampi, niinhän mä sanoin. Joo, ei mitään, yllättävän freshi olo, vaikka tuossa aika paljon kilsaa tuli.
Nyt ruvetaan tässä pistelee leirit pystyy ja kuivaa vaatetta ja tämmöstä. Tuo on vähän jännä, kun tuossa hiihellyt pimeessä, niin ei oikein maisemista silleen tiedä muuta kuin mitä tuossa ihan metrin päässä on. Niin on sitten mukava herätä aamulla, niin näkee vähän missä onkin. Ja sitten ei ole niin tylsää, kun huomenna hiihetään samaa matkaa takaisinpäin niin, tai reittiä, niin sitten näkeekin, että minkälaisia komeita soita ja näyttelevä komia mehtää tuossa noin. Pikkusen on laiskasti tuossa kuvannut, ei oikein jotenkin innosta hiihellä ahkionkaan ja asetella kameraa, että pahoittelut siitä, mutta toivottavasti pääsee fiilikseen. Tulla saarelle mukaan, niin mä otan tuon. Se on ollut ihan älyttömän hyvä. Jaa, se on sun uusi paras kaveri. Joo. Joo. Joo, tää on kyllä ihanaa. Mä niin kuin jollakin videolla nauran näille mun pussihousuille, niin ihana löytää housusamikset. Mutta joo, kyllä. Nää on ihan käytännölliset, vaikka ei näillä nyt mihinkään catwalkille varmaan kehtais mennä, mutta semmoista. Joo, eilen yritin kuvata, kun otettiin pienet sille, mutta mulla oli hiastukset päällä, niin ei muuta kuin otetaan tästä koknakkia, niin pienet sille. Ja tälle ihan hyvälle päivälle. Ihan hyvä päivä. Housusamissa ensin. Housuille. Joo, ei nyt mitään oikein häviä. No onhan se aika häviä. Vähän tommonen. No joo. Kiitos. Okei. Oikein hyvä tuote. Ai niin, mä vaan lähdin menee. Ei mitään, terve vaan. Kyllä me nähdään vielä. Mutta joo, tässä meillä olisi kotateltta majoitteena, niin pitäisi semmonen jaksaa laittaa tähän pystyyn. Jos löydetään paikka. Niin, on aika tämmöistä vähän lumista, niin tuolla päin oli vähän ehkä tasaisempaa. Tässä on vähän tämmöistä epätasaista, mutta katsotaan. Joo, nyt on vähän niinku uutena varusteena tälle reissua, niin bensakeittimen käytöopettelua. Tuli tämmönen laatikko hommattua ja sitten on tuo Primuksen Omnifuel 2, niin ihan kivasti tuntuu pelittävä. Mutta vieläkään ei päästy lumensulatushommiin, että Asko tuossa rivakkana miehenä teki avannon tohon, niin päästään silleen vähällä vielä. Tehdään vaan. Niin. Ja sitten justiin, niin kun nyt nostin tuonne esimerkiksi tuollaisen katon paneeloinnin, niin se on jännä niin ymmärtää se, että semmoselle kukaan ei itselle vaan niin ollut. No niin, siinä saatiin viime kotateltta pystyyn. Sai sitä vähän nuhurailla siinä kulumia kohille, ja sitten kun tämmönen, että ei ole tarpeeksi lunta, mutta maa on jäässä, niin siinä on omat pienet haasteensa, mutta se näyttää siltä niin kuin se olisi teltta. Mutta ei mitään, pistetään sinne kuule makuusijat pystyy ja Laitetaan porukka nauramaan. no sekin kyllä joo. No joo, ja mehän on täällä ahkioissa raahattu omia puitakin mukana, ettei tarvi Mehtähallituksen kalliita klapeja polttaa.
Kyllä sitä näitä monesti kelaili tossa noin, että kun ahkio kaatuilee ja painaa kuin synti, mutta ei mitään, pistetään palaamaan. Kaikkien talla vielä pätkä. No joo, Vaskonkaa kenyyttiin tänne Kotateltaan ja Ränttilä itse jäi tonne. Halusi jäädä laavulle nukkumaan omaan rauhaan, niin näillä mennään. Niin. Eikä et siinä painotaan yöpuulle. Tarkoitus oli niinku suurin piirtein ajoissa mennä nukkumaan, niin kellohan nyt on sitten jo 1. Että varmaan taas päästään hiihteleen siihen, kun hämärä rupeaa kohta alkaa. Ei siinä, se on huomisen murhe sitten. Ei muuta kuin öitä. No niin, uusi päivä ja eri kujeet. Ihan ok yö tossa oli Kotateltassa nukkua. Nyt tässä pikkusen vähän lunta ripsottelee ja tuossa sääennusteen katoin, niin aika mielenkiintoista, että menee jossain vaiheessa päivää plussalle ja saattaa vettä ripsauttaa, niin se on kyllä aika mielenkiintoista varmaan hiihellä sitten. Mutta katsotaan, tuossa Askolakin ilmapatja vuotaa ja sitten tuo vesisade, niin katsotaan, että mennäänkö sinne samalle tuvalle yöksi, missä oltiin se eka yö vai mitä keksitään. Ja huomenna sitten on autolle päin menoa. Et siitä on sitten kyllä matkaa ihan kivasti vielä, mutta aika näyttää nyt aamupala hommia. No joo, viimein päästiin liikenteeseen. Melekosta tuo pakkaussekoilu aina tuossa aamutuimaa. Joo, nyt onkin kiva, kun saa hiihellä tätä samaa jälkeen useamman kilsa. Joo, tää on just, että tämmöisestä paikkaa, kun me mukaan niin ollaan tultu. Ei mitään kärryä. Joo, mielenkiintoiseksi veti keli. Aluksi tuntui, että tulee mennessä vähän jäistä tihkua tullut, mutta onneksi sitten vaihtoikin lumisateeksi. Saapa nähdä, mitä tässä on vielä luvassa. Joo, isoa hiutaletta satelee kyllä. Keli tässä jossain nollan tietämisen. Aika raskasta hiihtää. Ja komian näköistä keloa ja kaikkea. Joo, komia. No joo, täällä pikku ruokapaussi pietty ja aika hyvin edetty. Vähän vaihtelevaa, välillä lunta ja välillä pikkusen ollut vettä. Tämmöstä välillä suota ja välillä metsäsaarketta. Ja tämmöstä aika tasaisen tappavaa, mutta
komia. No joo, se rupeaa hämärtää ja sitten hiihtokeli muuttuu vähän huonoksi, että on tässä nyt plussalla, niin tosi tahkeeta tää hiihtäminen. Vielä nyt ihan ok, mutta semmoista nahkeeta. Että vielä olisi semmonen 2 kilsaa varmaan tonne yöpaikkaan. Se hyvin on edetty, ei siinä mitään, mutta kunhan nyt ei oikein tahkeammaksi enää menisi. Joo, loppusuora tässä näin. Pari järveä ja suota vähän niiden välissä. Sitten viimeinen nousu tonne mökille. Yllättävän kivasti on kyllä mennyt, vaikka nyt niin tahkeeksi menikin tämä loppu tässä näin, mutta ihan kiva. No just kun pääsi kehumasta, niin tämähän meni sitten kävelyhommiksi. Rupes suksi kerään niin paljon, että kevyempää se on vetää näin. No, voiteekki tuolla ahkiossa, niin ei jaksa kaivaa. Tupaa tossa ihan lähellä ja ihan kivasti liikkuu näinkin. Saa onneksi tässä poikien uraalla kävellä, niin mitä pari kertaa jo hiihetty ees taas. Ihan jees. Nyt siellä lähteekin jo nousu tonne mökille päin. Eilen se oli ihan mahdotonta. Joo, tuvalle päästiin. Vähän suksiongelmia, mutta ei se mitään. Nyt kelepaa. Tämmönen. Tuttu meno eka yöltä. Joo, tää on mennyt siitä hyvin kyllä, että on joka illalle saatu tämmönen avanto tehtyä. Helpottanut kummasti tätä juomahuoltoa. 30-40 senttiä tuossa näyttää olevan jäätä. Joo, sanoitko, että sillä viime paikalla oli vielä enemmän? Joo, oli varmaan 50-60 senttiä. Joo. Niin näin, me kato kattilalla sitä lapioijaa johonkin. No joo, tässä on yhteen huolettu ja saatiin tähän tupakaverikin 4. vielä, niin koitetaan tehdä tilaa kaverille. No joo, tässähän voisi näyttää vähän tätä reittiäkin, tämmöiset laminoidut kartat messissä, eli täältä jostain, se nyt ei näy, tuolla oli se eräkeskus, niin sieltä lähdettiin hiihtelemään ja jotakuinkin noin tonne Hoikkajärvelle ja siitä sitten Puroa pitkin tonne ja sitten eka yö täällä Teerilammilla, missä ollaan nytkin. Sitten eilen hiihettiin tänne itärajaa myötäille mentiin. Eilen oltiin sitten jossain näillä nurkilla Haatajanlammella ja tänään sitten hiihettiin sama reitti takaisin tänne Teerilammille. Huomenna sitten todennäköisesti hiihellään melko samoja reittejä mitä tänne tultiin, mutta ehkä tuo loppuun keksitään jotain vähän parempaa reittisuunnitelmaa, kun se oli melkoista tarpomista. Joo, kylläpä se, meinasin sanoa, että kylläpä se kello rupeaa olemaan sen verran, että nukkumaan. Ei se oikeastaan sen verran ole
Mutta aika vähän se, olisiko se 8 kello, mutta ajateltiin, että jos nyt saisi kunnon yöunet ja aamulla 6 suurin piirtein kello herättää, niin pääsis kerrankin sitten heti valosaa aikaa iskee tuohon hiihtoon kiinni ja autolle päin, niin kaikilla pitkät ajomatkat vielä eessä, niin ei muuta kuin öitä. Hyvää yötä, pojat! Hyvää yötä! No niin, täällä herätty uuteen päivään. Se on sitten viimeinen päivä. Kello oli 6 herättämässä, niin tuossa vähän uhkaantunut. Ei muuta kuin pari tunnin aamusekoilut ja ehkä hiihtelee hyvissä ajoin. Olisiko sitä 4 kilsaa sitä matkaa? 6. Hyvä. Hyvä. No niin, asennotunut 4. Ei. Eikö siinä autoja siviilimukavuudet ottaa? Joku vilastelee. Joo, puurot ja munakkaat naamaan, eikä sitä taas jaksa hiihellä. Kyllä. No joo, se rupeaa pikkuhiljaa olemaan kamaat paketissa, niin ruvetaan vielä ahkio pakkaamaan, niin sitten lähdetään hiihtelemään. Tämä on ollut kyllä mukava tupa. Kyllä se vaan helpottaa elämää, kun saa tuvan lämmössä kaikki hommat touhuilla ja varsinkin tuo avanto. No niin, hommat pakattu ja nyt lähdetään hiihtelemään. Sitten vaan nopeasti. No niin, ruvetaan vähän vaatteita vähentää, niin pidot paranee. Joo, tosta suolta tultiin pois ja nyt tulee tässä yksi näitä ärsyttävimpiä kohtia. Mennään tohon mehtään purovartta hiihellään. Se oli ainakin silloin ekaa päivänä aika karsee, mutta eiköhän se nyt hyvin mene. Joo, hetihän se muuttui tuskasemmaksi tuossa. Tultiin tuolta Ryteiköstä, niin meinaa ahkio kippailla koko ajan. Tai kyllä se nyt oikeastaan tasaisellakin tuntuu, jos pikkusenkaan kurvia tulee. Niin täytyy varmaan sitten kohta, kun oikein hermo menee tuohon nostamiseen, niin jaksaa pakata vähän uudestaan. Nyt tos hetki taas vähän tasaisempaa. Se nimittäin oli sun Terve. terve. Mikäs täällä hiiheles? No niin, siinä päästiin se paha jokivarsi kohtuullisen hyvin. Ehkä sitä tottuu vaan tähän rymyämiseen. Nyt tulee vähän suopätkää ja sen jälkeen sitten on ehkä reissun haastavimmat maastot siinä just ennen autoa. Metri kerrallaan. No joo, pikku ruokapaussi. Täällä makaronit termarissa valaamina, niin sitten lähdetään kohta rymyä. Viimeiset rutistukset. On tästä nyt vielä Linnuntietä 2,5 kilsaa reiluja. Se on vähän siksakkia sitten, tuolla mennään mäessä ja Ryteikössä. Tämmöstä näin.
Oho, ja niin se vaan tuo tiekin pääsi nyt yllättäen tässä näin. Keksittiin onneksi vähän parempi reitti kuin se ensimmäinen päivä, että sai kierrettyä nuo nyppylät tämmöstä suota pitkin ja loppupätkä tämmöstä moottorikelekkareittiä, missä ei tosiaan ole yhtään kelekkaa vielä mennyt. Täällä on kumminkin aika vähän ollut tätä lunta. Mutta rupeaa olemaan kyllä aika hyvä fiilis, vaikka reissu nyt loppuu. Että no oli nyt alkupäivien pakertamisten jälkeen vähän semmoista, että mietti, että tuleeko tästä nyt oikein mitään. Mutta nyt jo tuntuu siltä, että olisi mennyt vaikka saman verran lisää. No niin, eikä siinä autokin lähti vielä käyntiin, niin eikä mulla tässä sen kummempia. Kiittelen seurasta ja nyt on sen verran takki tyhjä, etten yhtään osaa seuraavaa reissua vielä sanoa, mutta kyllä mä uskon, että me vielä jatketaan tätä hiihtäjäuraa. Että ei ollut nämä hommat tässä näin, mutta ei mitään. Kiitos retkiseuralle, sanokaa katsojille heippa ja ei muuta kuin palataan ehkä joskus samojen jätkien kanssa asiaan, ei tiedä. Joo, no niin, se oli semmonen reissu. Ehkä voisi tässä vielä pienen loppukaneetin pitää, että oli hieno, tosi rankka, opettavainen. Nyt ainakin tietää, että pitää tuolle pulukkasysteemille jotain tehdä. Hommata erilainen ahkio tai sitten pistää tohoaisat ja ensimmäisenä nyt tuo kiinnityssysteemi paremmaksi, että ne sen tossa teki ehkä eniten, että se kaatuili sitten. Ja tietää panostaa tuohon kuormaamiseen. Joo. Vähän ei nyt ollut oikein pakkasia, että olisi päässyt nyt oikein kunnon pakkas keleillä vaellusta harjoittelemaan, mutta kylläpä sitäkin kerkee. Onpa nyt yövytty 20 pakkasissa jo aikaisemminkin. Joo, en tiedä oliko tässä sen kummempia. Joo, ja siitä vähän pahoittelut, että aika laiskasti sitä tuli niinku kuvattua, että aina silloin kun eniten vastusti ja olisi ehkä eniten tapahtunut, niin ei paljon jaksanut kuvailla, kun rymyys hirveässä risukossa ja ahkiota nostella ja tämmöstä. Ja sitten mä en yhtään tuommoista pätkää jaksanut ottaa, että pistää kameran jalustalle ja hiihtelee sitten itse ohi. Mutta ei se mitään, tunnelmat varmasti välittyy ilman sitäkin. Mutta tästä on hyvä lähteä suunnittelemaan sitten seuraavia reissuja. Varmaan seuraava tämmönen joku 3 päivän setti tulossa, niin Litokairaa jossain välissä. Mutta joo, heikat siinä. Mä kiittelen seurasta ja palataan asiaan joku toinen kerta. Morjens. Hoikkavaaran lähellä. Mikäs helvetti sen nimi nyt, missä me oltiin? Oliko se Haatajalampi. Joo. Näkyykö se tässä? Näkyy. Joo. No sitten oltiin viimeinen... Ei vittu, kun tästä tuu mitään. Joo, eilen oltiin... Kertaako täällä edes pieskellä? Äkkiä vesittämään tämä suuntaan. Ja siinä on meidän kotateltta ja Ränttilän perse. Näin se on. Joo, nyt ihan hyvin matka tulee. Joo, näytinkö mä. Heti pulukkasilla vähän jotain.